Matias, tervetuloa Kouvolaan. Ja millä se tuntui nyt nähdä ensimmäistä kertaa elämässä liikennevaloa? Kiitos, kiitos. Kyllä se vähän oudolta aluksi tuntui, että Impelissä ei ole oikein minkäänlaisia teitä ollut. Niin se tämmöiseen isompaa paikkaa, niin vähän oudolta aluksi tuntuu, mutta eiköhän siihen totta. Okei. Sä eilen tulit joukkojen mukaan ja siinä pari tuttua kaverikin sulle on jo entuudestaan. Millaisen vastaanoton sä sait? Tosi hyvä. Helppo oli tulla tähän joukkueeseen. Hyviä kaikki vastaan. Mukavaa porukkaa on. Mä otin valmennusjohtoon. Sä oot nyt kämpää jo saanut Kouvolasta, niin mennät sä nyt sit heti asettua tänne Kouvolaan vai vieläkö sä lähdet käymään äitimuorin tykänä? Kyllä mä varmaan huomenna ajelen vielä vimpeliin, että pääsee äitin ruokia syömään vielä. Sitä ensi viikon aikana niin muuta. Okei. Okay. Mitenkäs sulla siirryit sitten KPL:n paitaan, niin mitkä on semmoiset suurimmat syyt tähän siirtoon? No sanotaanko, että kaipas niin jotain uutta, että mä haluaisin kokeilla jotain uutta, että ei ole ihan samaa. Että pieni paikka ja tiedän, että täällä on nuori nälkäinen joukkue, että mikä tänne on tullut. Hei Saukko! Lopetatko vähäksi aikaa? Niin nuori nälkäinen joukkue, että sä itsekin siihen mätsiin. Samaa kategoriaa edelleen. Mitä sä oot vähän? 22. Teliä viime kautta päättynyt sulla hopeajuhliin. Ja mitä sä itse ajattelet, että on kuitenkin nyt laitettu tavoitteet? Ensi kauden varmaan ollaan askeleen eteenpäin, ja sitten 2016 semmoiset vielä niin suurimmat tavoitteet, mitä sä itse ajattelet? No joo, tosiaan 4 hopeaa niin, että viime vuodelta, että jonkunlainen muutos on tänne tulla. Että mä sitä katsoin, että totta kai täälläkin niin hyvää joukkoa ja pystyy menestymään, mutta varmaan sinne 2016 sinne tähätään ja silloin viimeistään mitalipeleissä. Okay. Nyt treenikausi alkaa. Eilen ekat treenit yhdessä ja ilmeisesti olet kuitenkin aloittanut harjoittamaan varmaan pitkäsen aikaisemmin. Mitenkäs tässä nyt sitten? Mikä talvikauden sulla on se iso tavoite? Varmaan juosta nopeampaa tuo 30 metriä kuin saunomaan. Se ei paljon ole sulla. Ei se paljon. Oma kymmenes pois. Okay. Sä muutit Meriläisen Ossin kaksioon ja yksiö ja siellä on Ossin sauna, niin mitä Ossilla haluaisi lähteä terveisiin tuosta saunasta? No mä varmaan kutsun Ossin ensimmäisenä sinne saunomaan ja saukon Matiin sitten, tässä on aika. Onko Matti Vaakasin sanoa, että kuulemma tuo Meriläinen paperi, en tiedä sitten, että sen näkee.